It's magic. Tämä on ihan siis sallittua oikeesti. Täällähän on siis vettä. Mä oon tilannut ihan siis semmoista niin kuin, ihan tämmöstä hydrolysoitua pirunvalkeaa. Okei. Okay. Joo, erikois. Erikoistoimitus. Eikö toi nyt oikeesti ihan niinku kamalaa? On. Mut se sopii tilanteeseen. Siis meidän pitää päästä siihen moodiin, siihen Cyberpunk 2077. Ja. Täällä ollaan siis huikeassa ateljeessa Helsingin Katajanokalla. Ja tarkoituksena on ottaa jotain Jounin sanojen mukaan eeppistä. Hei, harvoin sitä pääsee naisen ylittäväksi. Liiankiusesti mie. Hei! Moro! Mitä ei? Ei mitään. Siis, hei, tää on vielä ihan ok, mut kun mun valmentaja Jari Leskinen yljys mua viimeksi, niin se oli kumihanska kädessä, silti se seisoi sen 2 metriä mun niinku vierestä. Toi oli tosi makea. Nää lasit kun ottaa pois, ja siellä on sinne. Tää vie ihan kielen mennessä. Ja miehet ja elämän. Hei, otatko vielä kuvia? Tää on semmonen kapelikuva. Kaikilla jos jollakin pahiksi, niin se on tää. Se on panssari. Se on panssari. Jos joku lyö siellä, niin ne voi blokkaa sille. Ei se haittaa, jos se vähän tippuu. Ei se haittaa, jos se vähän tippuu. Kyllä se tippuu kuitenkin aika luonnollisesti. Aika hyvän näkö. Tarkkaa puuhaa tuolla, kun haetaan teknisesti täydellistä kuvaa. Ne ei niin välitä oikeasti mallista yhtään, se on ihan sama mitä me tästä tehdään. Se oli ihan makea. Ihan hauska toi. Mä rikkaan kyllä. Ihan noin yksikö. Niinpä. Snap it, snap. Kyllä Arska osaa posettaa. Kädet ja kaikki on. Tää on varmaan ykkösellä on. Sillä ota näitä vähän nopeasti. Silloin, joo, se on just näin. Ehkä tästä voi vetää siihen. Just silleen tuputtaa niinku tummiin kohtiin. Voi olla vähän semmos sotkunen luukki. Mä menen postaa sit kaupungille nää meikit täällä. Niin. Kyllä, ei kyllä. Tarvii mennä. Todellakin. Nelosen ratikkaa. AK kädessä. Joo. Mitenköhän, kuinka vähän niinku kauemmin sit? Ei vaan. Poliisit jatku vartin. Mä yritän nyt sanoa mahdollisimman paljon harskakuotteja, mitä mä muistan. Mitäs mä... Into the choppa. Get into the choppa. Joo, sit mitäs muuta. My name is Detective John Kimball. I'm a cop, you idiot. Who is your daddy?
And what does it do? There is no bathroom. Put the cookie down now! Sully, remember when I told you I killed you last? Yeah, Matrix, you did. I lied. Ja makee toikin. Tää on niinku parempi linja. Jännästi tässä näkyy enemmän sitten tavallaan. Yes. Nyt. Se oli siinä kuvauspäivä kasassa Jouni Lehtosen kanssa kuvattu mahtavia settejä, vähän kommandoa ja sitten vähän futuristista settiä. Kiitoksia. I'll be back.